guess I'll swap in Plutia. Figure out menus right now. Enemy presence detected. Now caution. Rain approaching. What I'm doing. Gee. Hei, Lee Shen. Tarvii apua tuota. Mä näen toppi. Okei. Okay. Mä täällä pärjään täällä. Potis. Ei toi Shen kyllä tappaa. No. No en mä kerkää samassa assistia. Fuck you guys. On tuo back. No en tietenkään, kun mä luulen, että mulla on sama henkilö. Joo. Mä tarvitsin silloin varata. Miks et? Mäkin varo päälle. Toi, tulkka! Toi varo! Sitten kumpi ottaa toiseks midin? Niin, silloin on. Mitä? Midi ei pääse millään. Tää peli. Kuinka monen kertaa mä joudun vielä painaa tätä? En mä tiedä. Viimeksi tää meni ihan instantisti ja se vielä meni loppuun asti. Niinku me päästiin peliin silleen. Oi, seksi vein.